Sä aloitit tämä musiikkihomman, tai ihan lähtisi niin kuin tuossa kirjassakin, jos sä jaksat vielä kerrata uudestaan tämmöistä. Wait, jo, mun musiikkielämä. Niin, sieltä äidin soitoista lähtien. Okei, minä oikein muistan, miten mitä oli ensin. Jos minä otin ne pianoläksyt ensin tai jälkeen, niin ensimmäinen läksyt oli pianolla. Ja ei sitten tullut paljon, kun mulla oli niitä poikatuttelia koulussa, ja läksyt oli torstaina. Ja me justiin siinä ajatellaan, että tykkäsin koittaa polttamaan sigurettia. Ja me otettiin mun musiikkirahat ja ostettiin sigurettia. Ja sitten pistiin velaksi ne läksyt. Ja kerran viikossa meillä oli piknikkiä. Ja sitten yhtäkkiä me emme mennyt enää läksylle. Me otin rahaa ja ostin sigurettia. Ja sitten se, eikä se opettaja tahtoi rahaa ja se puhui mun vanhemmille. Ja sitten se tuli ja tuli piiska sitten. Ja pian läksyt loppuivat. Ja sitten mä ajattelin, että maybe viulua. Ja mä ostin pikkasin mustikoita koko kesän ja ostin viulun. Ja se oli niin paljon työtä sitä saada se viulu, että kuumassa auringossa mustikoita pikkaa. Ja 10 senttiä nikkelin vartissa sai palkkaa sitten. Ja mä otin läksyt ja me kerrottiin joksikin minä 80 mailia tämän opettajan, viulunopettajan talolle. Se on lauantaina ja mä kävelin sinne Pittsburghiin SP:stä ja mun isä oli työssä ja se pääsi pois työstä puoliselle ja sitten mä tulin takaisin kyydellä sen takia. So, se meni okei ja minä harjoittelin ja sitten tuli toinen, ne löysi toisen oppilaan, mikä oli vaan 5 mailia lähempänä. So, me mentiin ja ne vaihtoi opettaja. Ja ensimmäisenä läksynä tämä opettaja sanoi, että mulla on oikein huono viu ja muista, että minä uhrasin ja mustikoita kerjäämässä, millä mä ostin. Se meinasi paljon se viulu mulle. Ja se tuli kesäloma sitten just siinä. Ja tähän päivään minä en ole koskenut viulu, mitä se sanoi. Ja kun minä opetin haitaria mun oppilaisen, minä en välitä kuinka huono haitari niitä oli. Minä en koskaan moittinut niiden instrumenttia, kun mä tiedän mitä tapahtui mulla. Sattuu minun olisi tullut viulun soittajana. Mutta kun mä haitariin päästiin, minä en tiedä, jos tämä on ennen tai jälkeen. Mä luulen, että voi olla vähän jälkeen, kun tämä piano ja viulu. Mä en varma nyt, että se oli kauan, mutta tultiin koulusta pois ja siinä aikaa meillä oli koulukyyti, ei ollut. Se oli talvi ja tiet oli niin pahat, että ei automobiili päässyt läpi. Se on lumenta. Niin niillä oli sitten miu. Ootsä kuullut koskaan miu? Se on niin kuin hevon, mutta pitkät korvat. Joo. Ja sitten suuri reki. Ja siellä me sitten istuttiin. Meidän piti kävellä maybe 100-150 jalkaa tieltä, mistä me jättiin meidän kotiin. You know, siinä on se autotie kotiin. You know, ei se ole tien varsilla, vähän takana. Ja me kuultiin haitarin soittaa. Ja me mentiin sisään ja siellä äiti soitti haitaria. Ja me ei tiedä, että se soitti haitaria ollenkaan. Ja se soitti hollullaan polkkaa just niin kuin me mentiin sisään. Mä muistan sen niin kuin se olisi eilen. Ja mä rupesin sitä haitaria 2 rivistä leikkimään sen kanssa ja ei sitten tullut mitään. Ja sitten mä vaihdoin sen, niin kun minä kuuluin boyscouttiin, mä ajattelin, että nyt sen saisin sen puhallus, millä ne herättävät ylös aamulla ja pystyy nukkumaan illalla. Se on niin kuin kornetti, mutta ei siinä ole välviä. Mä tiedän, mikä se nimi on Suomessa, mutta se on amerikkalainen viulu. Ja mä vaihdoin sen viuluksi. Ja sitten mä vaihdoin sen takaisin, you know, ja mä sain haitani takaisin. Mä äiti jäytti, vaan se laittaa pianohaitarin. Mulla ei ollut mitään musiikkia mielessä eteenpäin, että soittaminen elämässä, you know, siihen aikaan. Ja ne osti tämän haitarin Chicagosta. Ja niin kuin paljon suomalaiset ei ymmärrä se amerikan kieliä ja miten bisnestä tehdään. Kun ne sai sen kirjan sitten katalogin niistä haitarikompanjan Chicagosta, ne oli myytävänä myynnissä alennuksella. Ja ne otti haitarin ja tilasi, kun siinä sanoi, että saa vuoren maksaa. Vaan ei selittänyt, että sä maksat sen ensin vuorossa ja sen vuoren jälkeen se lähettää. Ne ymmärtivät, että sä oot haitarin, sit sulla on vuosi, että sä voit maksaa. Se tuli sitten niin junalla, että se piti maksaa, kun se pääsi pelin, you know, minkä se pitäisi mennä. Ei meillä ollut rahaa. Me oli kyllä. Paras lehmä meni pahanosta. Eni oli sen nimi. Kaikkein paras lehmä, mikä meillä oli.
ja se maksu siihen myytiin, saitiin niitä rahaa, että se haijari tuli. Olisiko se tuo Excelsior? No, se sitä eteen. Tämä on ensimmäinen. Joo. Tämä on Excelsior oli... toinen, mutta se on ensimmäinen, kun minä olen ostanut. Joo, ja se oli ja. Tuota, minkä hintainen se ensimmäinen haitari oli, kun siihen lehmä meni sen aikaista rahaa. Se oli 208 dollaria. Mm-hmm. Mä muistan sen. Joo. Ja se oli kallis siinä lehmällä myös. Ja niin kuin mä juttelin, ei siinä ollut mitään kantamista, koska niin mun isä teki sen laukun sille. Ja mä soitin sen ihan niin, että se meni piti uusi. Ja sitten mä ostin tämän itse, tämän Excelsior, missä me lainattiin vähän. Mä lainasin mun äitissä, piti todistaa ja sainata paperit. Ja sitten mä maksoin niin paljon kuukaudessa sitä haitarista. Mutta monia vuosia sen jälkeen, vaikka mun äiti ei ollut oikein niin, että se oli ajattelut, että hanuri on se ainoa instrument. Se ei tahtu viulua soittaa kerran, mutta sen isä juovuksissa, kun se oli antanut rahaa ja se, kun se pisti rahan sinne postiboksiin, viuluksiin, niin isä meni ja sanoi, älä se tuo soita nyt saavasvansia. Niin, kun se, sillä oli, se korjasi niitä huvivuoksi tuttaville ja soita nyt saavasvansia, että sä tahtte viulua. Ja se ei soittanut, kun se ei ollut tytön instrument, ei tytös soittu, vain pojat soittivat. Ja kun se oli sitten kun se oppi, se soitti mun enon kanssa, Jalmarin kanssa, ne nuorena 4-5-6 vuoden vanhasta soitti yhdessä pikkukemuissa, kotikemuissa sellaisessa. Sitten se jätti sen ja tuli tähän maahan. Ja niin kuin mä selitin eilen, kun se meni pian työksi Tiipinniemelle ja se meni teatterin klosterissa. Ja se näki naisen vuorville soittamassa haitaria. Ja niin sitten silloin sanoi, että soittaminen haitarikin olisi ollut parempi kuin piikana. Ei se enää toitunut sitten, kun ollut haitaria. Sitten kun me tultiin koulussa siinä päivänä, niin se oli se 20. Mutta se sanoi mulle monta vuotta myöhempää, että kun se näki muun sillä, kun ne osti sen pianohaitarin, niin se näki sen muun, kun se näki minä ja sen haitarin kanssa. Seuraavana päivänä, kun se oli tullut, se ajatteli itseensä, että nyt se on löytänyt sen instrumentin, mitä mä tahdon. Vaikka se ei säilynyt, että se olisi oikea, se olisi paljon, että jos muissa olisi aina pianoa tai viulua tai urkuja. Joo. Mutta silloin myönti, että se on sen instrument. Se oli monta vuotta, kun mulla oli kasvanut, joka sen mulle sanoi. Ja kun mä rupesin soittamaan, joo, mulla oli sitten tämä haavi. Ja minä olin, en ollut koskaan kotona. Minä olin urheilussa, koulukisoissa ja basketpallossa ja sellaisessa. Minä olin koko ahkera. Ja sitten mä rupesin soittamaan. Ja mä en ollut koskaan kotona. Nuori klop. Ja se haitari oli ruokaruuman pöydällä. Ja mun äiti otti se haitari ja se meinasi hajottaa sen. Ja sanoi, että tämä on se syy, miksi se ei ole kotona ollenkaan. Ja mun isä sai sen siltä pois, että se ei heittänyt sitä seinää vasta. Ja minä en ollut kotona silloin. Mä olin taas jossain puolella, mutta mä kuulin sen. Mutta en mä lakonut, mä lakonut tekemästä. Mä sille menin vain eteenpäin niin kuin minä olin. Ja ei se mitään sen jälkeen sanonut. Ei se mulle, mun isä mulle sanoi, että mitä tapahtuu sitten. Niin. Ja me mentiin sitten, niin haitari oli siinä samassa pöydässä, kun tuli joitain vieraita. Minä en ollut kotona, aikas minä olin koulussa. Ja naapurita tuli. Ja niiden kanssa oli se haitari oli pöydässä. Ja ne sanoi, kun haitari soittaa. Oh, poika soittaa haitaria. You know, minä en soittanut tanssimusiikkia, eikä sen harjoittelin kovasti. Ja well, me voitaisiin juuri sitä haitari soittaa. Ja se oli Arthur Williams, joka Lammen kanssa soitti. Ja Ari Peterson, viulun soittaja. Ja Bruno Rantanen oli rumpari. Ja me harjoittelin niiden kanssa. Minä olin nuori kloppi, ne oli kasvanut miehiä. Ja me mentiin Newportiin soittamaan. Ja soitettiin. Ja yhtenä iltana me olimme EV-lavalla soittamassa, mikä oli Rätjusseura haali, mikä palo SP:ssä. Me olimme siellä soittamassa. Ja tämä Williams sanoi, että mitä me tarvitaan tässä orkesterissa, on hyvä haitarin soittaja. Ja mun täti oli siellä. Ja se kuuli. Sen, ja kyllä se haukkui sen Williamsin. Pojalle puhut tuollaisen. Ei täällä ole vatsenmaassa kuin yksi hyvä haitarisoittaja. Ja se meinasi Willi Laasa. Se on ainut hyvä haitarisoittaja tässä. Tulee Jomari puhuin. Mä menin itkimällä kotiin. Ja 2 vuotta sen myöhempään minä annoin ohjelmaa jossain. Ja tämä sama mies, joka sanoi, että me tarvitaan haitarisoittaja tässä uusi. You know. En minä kysynyt niitä soittajia. Ne kysyi muu soittamaan. Ja se kuuli mun soittamaan 2 vuotta myöhemmin. Jeesus, kyllä se on edistynyt. Mä tykkäisin joskus sun kanssa soittaa. Minä sanoin kerran vuoden. Mutta sinänsä mä sanoin sillä kertaa, että mitä mä tarvitsin on miehet, kun osaa soittaa saksofonia.
Ja se veli Lammenkoon orkesterin jonoon ja ne meni yhteen hänen. Minä en tietänyt, että hänen soitti Lammenkoon, muista kuin noissa kuvissa. Joo. Ja, että, mä tiedän Petersonin ja Williams. Mä luulen, että se Kipi toiskielinen rumpas. Bruno Randanen kuoli. Niin sitten tuli Gibson tilalla. Joo, ja sillä oli niin hyvä tahti, ja se piti jo vakituisen se tahti, mikä tahti se alkoi, se pysyi siinä. You know. Ja ihmiset nauttivat sitä. Kaikki orkesterit, kun Gibsoni soitti, niillä oli hyvä menekki. Ja sitten kun mä soitin ympäri ja mä rupesin majalla soittamaan sitten. Mä soitin siellä 4 vuotta, joka keskityt. Ja ihmisiä tuli, se oli täysin. Ja me olimme siellä soittamassa. Ja jos ei ollut lauantai-soittoja, jos minä annoin niitä keskiviikolla tietää, kun minä soitin, ne pisti tanssit lauantaiksi, minä soitin. Ja se oli siellä soittaminen, meillä oli sali täyteen ihmisiä ja viola oli soittamassa siellä EV-lavalla 10 mailia. Ei ollut jollakin ihmisiä. Viola tuli meitä kuuntelemaan. Mä olin nuoria poika. Ja minä olin siellä sitten niin kauan, kun mä menin tämän Hillbillyn orkesterin, kun se tuli mustikamaan. Me piti kerjää mustikoita, kun mä olin nuorempia rahaksi. You know. Ja se oli joka kesä tapa. Ja niin. Mä menin sinne, sitten mä tulin takaisin ja mä jätin ne ja sitten mä menin New Yorkin soittamaan ensi kerran. Ja mä siellä Leo Hilli antoi mulle sitten se ensimmäinen jabri, mikä jono tuli vakituisesti niin kauan kuin mä. Ja sitten sinne tuli kitarin soittaja ja se olisikin mandoliinin soittaja se oli italialainen. Ja se tuli lavalle ja sanoi mulle, että minä olen aina suomalainen siinä orkesterissa. 3 venäläistä ja 3 italialaista. Ja ne puhuu vain venäläiset. Ja se pisti minun yhden, mä en ymmärtänyt mitä ne puhuu. Ja huvia lauroivat ja mä olin ne lauraa mulle ja you know, mä jätin ne ja se. Minä olin katsomassa työtä alakaupungin niissä agentissa, enkä minä päässyt sisään. Se on vaikea, kun ulkolta puolelta tulee uusia. Se on vaikea päässyt sisään. Ja minä menin joka pari kertaa viikossa, menin ympäri jonkun mitään, you know. Niitä oli 3-4 ofisia. Justin Broadway, 58th Street, I think. Ja tämä mandoliinin soittaja tuli, missä mä soitin silloin Hollywoodissa. Ja se sanoi, mitä helvettiä sä täällä? Sä voit tehdä paljon paremmin kuin tämä. Mä sanoin, minä olen yrittänyt, mutta ei kukaan anna mulle työtä. En edes kuuntelekaan mua. Okei, se antoi mulle osatin. Siinä oli Times Squares, oli talo, minne kutsuttu Flatiron Building. Se on niin kuin kilitys, se on 3-nurkkainen. Ja se oli, siellä oli hotelliruumia lähellä. Ja se antoi mulle osat. Ja mä menin sinne. No se sanoi sinä iltana, että minä autan sua. Ja mä menin seuraavan päivänä. Ja se antoi mulle osoitteen, mitä mennään. Ja se meni mun kanssa samoilla ihmisille, kun minä olin käynyt, ja kun sanoi, että ei. Ja se sanoi niille, että anna tällä nuorelle miehelle, se on hyvä. Anna sille työtä. No ne rupesi, mä sain halu. Ja mä soitin sen kanssa myös sinne hotellissa. You know. Ja se oli hyvä mandoliinissa, italialainen. Ja minä en ollut juniossa. Ja se hommasi mulle kortin sen jonkun tuttavan. Että mä käytin, jos junior mies tulee ympärille hotellille. Se kortti. Ja siinä oli italialainen nimi, Romano. Ja mun nimi oli Romano. Mutta ei junior mies koskaan sattunut tulemaan. Mutta se antoi, you know, se on niin vaikea se junior siellä, että ei sinne pääse helposti. Ja jos tulee toisesta maasta, ei siellä oikein, ei mitenkään. Tässä maassa, jossa menit, niin kuin mä tulin massasta New Yorkiin, sinne et saanut soittaa enemmän kuin 3 iltaa viikossa vuoteen. Ja niissä 3 illassa se ei saanut soittaa. Ei ne saanut samassa orkissa, eri orkissa, ne oli sen. Ja se oli voimakas junior. Ja mä pääsin junioon monta vuotta sitten, kun mulla oli tuttavia suurissa paikoissa. Ja mä pääsin junioon just niin kuin nuo. You know. Ja silloin mä, niin kuin mä sanoin, mun serkun miehen isä oli varapresidentti NBC. Ja ne hommas mulle junioon. Ja minä en ollut asunut New Yorkissa. Mutta se oli, kun tunti oikeat ihmiset. You know. Ja sitten mä menin takaisin massaan. Ja silloin mä aloin mun orkesterin taas. Ja silloin se tapahtui, kun mä sen rumpari keskiviikkona sanoin, että ei se voi tulla soittamaan lauantaa. Niin minä en tiedä, mitä tehdä. Löytänyt toista rumparia ja silloin mä pistin bassoviulun ja kitarin. Ja sen jälkeen minä en käyttänyt rumparia. Mä en sitä rumparia nähnyt tähän päivään. Ja se oli niin outo ja uusi sointu, että ihmiset ihan ihanivat sitä. Ja ne tuli soittoja, tuli kaikissa paikoissa. Amerikkalaisia ja suomalaisia ja kouluissa, koulutanssissa. Aikalaisia soittoja tuli. Ja se
mä pidin sen saman systeemin niin kauan kuin mulla oli mun oma orkesteri. Sitten kun mä hajautin sen orkesterin niin sen takia, kun mä mun niin paljon oppilaita. Ja annoin kaikki yksityisen läksyt, oli paljon työtä. Ja minä en soittanut enää. Ja sitten tämä Reila Maat tuli ympäri. Ja niitä oli ollut piano ja rummut ja saksofon ja bassofiulu. Ja jotenkin ne tahtoi vaihtaa, miten sointu. Että vähän eri tyyppi. Ja nekin ne sanoi myöhemmin. Ja sitten ne kesken, mitä me pistetään nyt tuon pianon tilaan. Well, yhtäkkiä ne sanoo, maybe Hanuri. Ja sitten Salo, heti Salo. Ja tuli mulle puhumaan mun studiolle. Ja minä en ollut soittanut ollenkaan puolitoista vuotta, muuta kuin opettaa. Ja sitten mä myönnin, että mä soitan yhden illan. Ei sen enää. Vaan niillä ei ollut musiikkia, mulla oli musiikki. Kaikki mun omat orkesterin kirjoittamat järjestöt. No se ei ollut suomalainen orkesteri, oli Jesse. Ja ne alkoi mun musiikilla. Ja minä kirjoitin lisää ja sitten Reila Maas kirjoitti lisää. Ja se ensimmäinen vuosi, yksi ilta viikossa, vaihtui 200 iltaa soitti. Mä olin vain luvannut soittaa yhden illan viikon. 52, se tuli 200 soittoa sisään. Ja me mentiin ympäri uutta Englantia Jesse-konsertissa antamassa ja kaikki. Ja me soittiin siinä yöklubissa, missä oli näyttämä lava ja säästettiin kaikki esiintyjät. Se oli taas uutta mulle, kun haitari ja käytetä sellainen. Ja sitten välillä oli, mulla oli se 3-14 hengen orkesteri. Mulla oli sitten tullut tuntemaan se Bob Seaman, joka mun mielestä on paras musiikimies, kun minä olen koskaan itse tuntenut. Ja se kirjoitti ja järjesti musiikkia, auttoi mua, miten harjoittaa suurempaa orkesteria. You know. Ja me alettiin soittamaan sitten, niin se Amerikan suuri, ei se ollut ollenkaan Suomaa. Siinä se Salo poistui sen Suomen seurasta. You know. Ja siinä, joksikin siinä ympäri aikaa. Ei suomalaiset kannattanut sellaista orkesteria. Eikä se sopinut, ei ne soittanut polkia, ei ne soittanut jenkkoja, sotisia. You know, me soitettiin Amerikan musiikkia. Ja mulla oli agentti Usterissa ja se hommas meillä soitti ja me soitettiin ympäri uutta Englantia. Mä muistan yhteen tanssisalaan, kun me soitettiin yksi lauantai ja seuraavan lauantai. Mun piti ilmoittaa, kuka soittaa seuraavan lauantai. Ja kun me olimme siellä soittamaan, me ilmoitti, että Harry James on siellä ensi viikon lauantai. Ja Harry James, se on kuullut siitä, se oli paras jäsikornetin soittaja siihen aikaan. Se on kuullut siitä. Kyllä. Ja minä esitin sen orkesterin tulevan seuraava lauantai. Se oli sydämellinen suuri yllätys, you know, kun mä olin siinä pisteessä, että soittava samoissa paikoissa kuin ne. Ja sitten maailman sota tuli siinä. Meillä oli sitten 7 viikon sopimus mennä Normandy Ballroom Bostonin soittamaan, missä oli tanssit, I think, 5 iltaa viikossa, tiistaisen lauantain läpi. Sunnuntaina ei nyt tanssinut ollenkaan, maanantai ei tanssinut, mutta laki ei anna tanssia sunnuntain massa siihen aikaan. Ja mun agentti oli Worcesterissa, ja Bostonissa oli, ne kutsui Shribman Brothers, ne oli agenttia. Ja ne ei mikään orkesteri päässyt uuden Englannin ballroomiin soittamaan, jos ne ei mennyt Shribman Brothers officein läpi. Ne oli niin sitonut sen, että kaikki orkesterit, kun soitti, ne piti mennä niiden läpi. Well, all right, mun agentti teki sopimuksen Shribman Brothers, että pistetään tuonne Normandy Ballroom 7 viikon. Ja sitten toinen 7 viikon uutuksi. Okei, se toi mulle kontrakti, mä sainasin. Ja sitten se meni Usterista Bostoniin, että ne sainaa niiden puolelle kontrastia. Ja ne sano sillä, että ne ei pistä tätä Saloa sisään. Kun niillä on nytten orkesterit, kun tulee Chicagosta, kuka on enemmän tunnettu kuin Salo. Ja ne tahtoo käyttää sitä. Ja tiedä, kuka se orkesteri oli? Lawrence Wall. So, mä menitin sen japit. Ja sitten tuli sota ja mun käsliinipuola ei saanut ajaa enää. Ja minun miehet, jotka meni sotaväkeen, ja se hajannut se orkesteri. Minä vuosina se oli? Se on maailmansodan aikana. Yeah. 43, 44. Joo, ei se ollut koossa enemmän. 2 vuotta. En mä muista nyt, mutta mulla oli laulajat ja mulla oli hyvät säveltäjät ja kirjoittajat. Ja mä soitin mun haitaria. Minä olen aina koittanut soittaa haitaria erilaisesti kuin joku toinen. Ja minun oli kaiken suositun ajatus Ari Shaw-orkesterin. Sä kuulut siitä? Kyllä. Joo, minun poika on soittanut sen 5 vuotta sitten ja ne tahtoivat vakituiseksi. Ei se Shaw soita enää, mutta se nimi on ympäri. Ei ne maksanut kyllä yksi rahaa sille. Se teki enempi rahaa täällä. Mutta se soitti 5 iltaa itse kanssa. Ja minä koitin soittaa minun haitaria, käyttää sitä niin kuin Shaw käytti sen klarnetin ja sen
rokissa. Mä seisoin siinä edessä ja mä soitin. Ja mun kirjoittajat kirjoitti musiikin niin. Joo. Ja se oli toinen sointu, mitä ei tähänkään päivään ole käynyt. Haitelin juuri istua ja läppää koottia. Mutta mä olin niin klarinetisoittaja ja mä soitin mun justiin niin kuin ne piti. Ja orkisteri vastasi takana justiin niin kuin ne piti. Ja se kuului hyvin. Ja mulla oli se, miten sanoin suomeksi, siis theme song. Laulu, mikä me aletaan ja lopetetaan. You know, se on se päälaulu, kun sä kuulit, että sä tiedät, oh, tuo on Benny Goodman nyt. Vaan mulla oli theme song myös. Ja se oli suomenlainen kehtolaulu, mistä mä tein sen. Ja mä soitan sen sulle vähän. Ja se oli mun theme song. Ja mulla oli niin hyviä soittajia siinä. Al George oli basunan soittaja. Se meni, soitti Glenn Millerin kanssa. Se soitti Charlie Barnettin kanssa. Se soitti Bivakin kanssa. Se soitti Charlie Berrigin kanssa. Ja kaikki ne suuret orkesterit. Ja se soitti mun kanssa. Mä hommasin sille Japin Juan Monroe orkesterin. Ja mä olisin kuullut siitä. Se oli suosittu myös. Mutta ei niin suuri kuin Millerin. Mutta se oli justiin alkanut elokuvissa ja sellaiset. Ja mä tunnin Juan Monroe. Ja minä autoin Albertia sinne. Ja ne antoi sille, se oli soittanut jo niin suurissa orkesterissa. Kun se meni sille, niille puhumaan sinne ofisiin, niin ne pisti sen niin kuin lawyerit. Ja se ei se tarttunut sellaista puhetta. You know. Mies oli hyvä. Ja soittanut paljon suuremmissa orkesterissa. Ei se ole sovittu siinä, että saa Japin tai ei saa. Ja ne antaa tietää ja ne ajattelee. Okei. Okay. Se tuli sitten, tuli Jan Sabbath orkesteri, mikä oli suuri myös. Ja se kuului niistä, tai se oli Philadelphia. Ja se soitti Manchesterissa, New Hampshire. Ja minä ja Al menti yhdessä. Minä annan sille kyyrin sinne ja me mentiin kuuntelemaan. Vaan ne näkivät Alan siellä ja ne otti sen heti siihen orkesteriin. Sitten Juan Monroe Novisi soitti pari päivää myöhemmin, että jo me ette sairat, ja me otan, se saat soittaa meille. Ja Al sanoi vaan, mä menin Jan Sabbathin kanssa. Ei tietänyt mitä sanoa, kun ne oli paljon parempi orkesteri. Se soitti mun kanssa. Ja Robert Seaman, kuka soitti ja kirjoitti mulle, se soitti Rudy Valin soitin kanssa. Ja se soitti Raymond Scottin kanssa. Ja Ray Lamoth, kuka on puoli suomalaista ja puoli ranskalaista, ja saksofoni, se soitti Bob Poolin orkesteri Worcesterissa. Ja myös Mel Hallett orkesteri. Ne oli hyviä soittajia. Ja minä olin onnellisen, että se soitti mun kanssa. Esimerkiksi, kun mä soitin Haidaria, ne monet toiskieliset tunnustivat, että Haidaria soitetaan noin tuollaisessa paikassa. Se puuttuu, se vain soitetaan suomalaisessa tanssisalissa.